Katsotaan. Elikkä siinä rättipatterissa on täydet voltit. Joo, kyllä mä näin sanoisin. Sitten kun ottaa tuolla... Mittaa täältä maata vasten. Ottaa maata vasten, niin iskee laakista pois. Voi jumalautaa. Eli kaapeli on ehjää. Niin, sen pitäisi, jos ton vetää suorastos, niin jos olisi ollut toi ruuvi tossa, niin silloinhan se pitäisi olla suurin piirtein näillä paikkeilla se. Se eihän toi. Jahas, eli systeemi onkin se, että se on viallinen toi patteri. Kyllä mä näin sanoisin. Justiinsa. Minkä valmistaja rättipatteri tää saavaksi? REJ Design. Ray Design. Ray Design. Mitä siellä lukee? 06 jotakin vastaavaa. Ray Design. PR.